Joudutus lukee, ketä maustussuolella. Joo. Niin mä kuvaan. Otto tekee mulle ruokaa. Mä tulin vähän vakoilemaan, että mitä täällä tapahtuu. Tuoksu on ainakin mitä parhain. Tuolla näyttäisi olevan tomaattia ja pestoa ainakin, eli luultavasti jotain tosi hyvää on tulossa. Eiks vaan? Jäädä, älä leiki pallolla vauvan lähellä, kun vauva nukkuu. Hoppaa, onko sulla pallo? Hoppaa. Niin. Tekeekö isi meille ruokaa? Hoppaa. Täällä meidän kämpässä on vähän vaikea olla näkemättä, mitä toinen tekee keittiössä, kun keittiössä ei pääse oikein piiloon. Mutta eipä se mua haittaa, jos vähän yllätys tässä menee. Se maku kuitenkin on sitten se tärkein. Luulen, että aika hyvät pöperöt tulossa. Ei ollaan väliin, ulkonakaan on tärkeä. No niinpä tietenkin. Hoppaa. Hei. Mitä? Moi. Onks kiva tehdä ruokaa mulle? On ihan chilli. No hyvä. Saisit tehdä useamminkin. Tai oot sä nyt viime aikoina tehnyt vähän useammin? Mä en tullut harjoiteltua. Ja sä teet oikeesti hyvää ruokaa. Hyvä. Niin. Kuole! Täällä on Oton reseptikirja. Ipa, täällä on kuuma. On kuuma. Mennään Tiara pois keittiöstä häiritsemästä isiä, niin isi saa tehtyä hyvää ruokaa. Heippa Otto. Hei hei.